Hyvää iltaa Baltic Prison! How you doing? Pystytkö se parempaa? Huudan jotenkin. How you doing? Jos kaikille käy, me katsottiin Kääriökaan vetää toi urheilujatka-biisi, mut sitä varten me tarvitaan teidän puhelimet. Laittakaa se valo päälle. Virpi, sun poikas tuli vastaan. Voi vittu, miksi sulla on Virpin snappi? Se on vitsi.